Tuomarin homma on yksi kiekkomaailman epäkiitollisimmista tehtävistä, mutta ilman raitapaitoja ei pelejä pelattaisi. Sujui peli tuomareiden osalta oikeastaan miten vain, sankoon sataa ruskeaa palautetta. Periaatteessa itse tietää aika useasti, miten on oikeasti mennyt. Se palaute, mitä tuolla tulee, niin tietää itse pelaajauralta, miten siellä ollaan tunteella mukana. Kyllä ne pystyy käsittelemään. Toki välillä tuntuu, että olisi joskus varmaan pelit mennyt hyvin ja silloin olisi sitä positiivistakin palautetta toivoisi. Jukka Hakkarainen on yksi tämän kauden liigan aktiivisimmista päätuomareista. Viheltelyä edelsi pitkä pelaajaura Mestiksessä. Hakkaraisen kohdalla tie liigatuomariksi kävi yllättävän nopeasti. Aloitin 2007 sitten tuomarihommat ja vuosi meni seuraavalle kaudelle pääsin liigaan. Eli ensimmäisenä vuonna pääsin Mestikseen asti ja sitten seuraavalle vuodelle nostettiin SM-liigaan. Tämähän en varmaan ollut tunnettu kaikista helpoimpana pelaajana. Ja kyllä tästä on niin kuin avannut hirveästi silmiä. Jo ensimmäiset pelit, mitä vihelsin jotain D-junnuja muistaakseni, jo silloin ajattelin, että oho, ei tämä olekaan ihan niin helppoa kuin kuvittelin silloin pelaaja-aikoina. Yksi ottelu työllistää kahden päätuomarin lisäksi kaksi linjatuomaria. Kun kaukalossa on myös 12 pelaajaa, on tärkeää, että kukin tuomareista tietää tarkalleen oman hommansa. No periaatteessa siis toimitaan koko ajan tiiminä, että semmoista työnjakoa ei sinällään ole. Toki meillä on omat vastuualueemme aina sitten riippuen missä osassa kenttää toimitaan, mutta muuten sen tarkempia vastuujakoja ei ole. Pelaajilla peliä edeltävät 1,5 tuntia on keskittymisen ja lämmittelyn aikaa. Mutta miten mahtavat tuomarit tämän ajan käyttää? Nyt tässä vaihdetaan toppapuku päälle, lähdetään ulos vähän lenkkeilemään, venyttelemään. Sen jälkeen mennään tunti ennen peli alkuun jäälle pariskymmeneksi minuutiksi. Totuttelemaan taas vähän luistimiin ja sitten mennään taas venyttelemään ja sitten onkin H-hetki käsillä.